Tutkimattojen mukaan äkäinen, bulldogin näköinen koira vappana. Minulla on itselläni metästyskoira, joka on hirveän kiltti, mutta minä en ole niin sanottu koira-ihminen, joka tuntisi näistä koirista, että mikä on minkäkinlainen ja onko tämä tulossa päälle. Eikä minua toisaalta kiinnosta oikein noilla tehtävillä ruveta ottamaan niistä selvääkään, että varmaan päälle paras pelata sitten. Tuolla se on se koira. Tulehan tänne. Tule. Silloin tuon vesikuppikin siihen jätetty. Rivitalon pihassa oli irtokoira. Ilmeisesti tämä, kuka oli ottanut sen sitten loppujen kiinni, niin ilmoitti sitä poliisille. Onko se kiinni tuo köysi jossakin vai onko se... On, sehän tuossa renkassa kiinni. Ei sen kovin pitkälle tuota kesää renkasta jaksa pitkälle. Siis renkassa on kiinni ja vesikuppi on jätetty. Niin. Vittu, minkä näköinen koira. Minä en kyllä mene silittelemään ainakaan. Minä otan kuvaa, jos menet viereen. Toisaalta niin tuo koiran silittely niin ei kuulu... Eikä. Meidän tuo kuva on millään tavalla. Että... Ei niin. Tuo on kyllä paremmin. Tämä pihapiirin koiria ei ole. Ei ole. Ei ole. Otahan pali koira sylliin, niin lähet. Siinä jututettiin, se tuli sivullinen nainenkin sieltä yläkerrasta ja totesi samaan, mitä tämä koiran kiinni ottanut kaveri, että koira ei kuulu kenellekään sen taloyhtiössä, että kukaan ei tiedä, kenenkä koira se on. Mä tulen. Ei, no nyt se hajosi tämä laitos. No. Onneksi se ei ole vielä kiinni siinä. Olipa onni. Rauhassa vaan. No niin, nyt on kiinni. No niin. Pystytkö sinä sitä takajaloista nostamaan sitä? Pystyn. Nyt nostetaan koira kyytiin. Oot siellä aika puoke. Minulta ei olisi onnistunut. Koira oli ihan kiltti ja myö vaan nössöiltiin vähän. Mutta ei se kyllä kieltämättä, ei se ollut sen näköinen, että minun olisi tehnyt hirveästi. Ei se niinku häntää heiluttaa ollut meidän odottamassa. Ei, varsinkaan kun sillä ei ole häntää, mutta se kyllä... Ei vitsi, oli kyllä hurjan näköinen. Haistaako me koiran kuseiden? Ei, onko se tämä meikäläisen itikkamyrkky niiskasta? Niin, kyllä. Oli se onni, että minä pein siellä huomassa. Oli. No niin. Sittenpä tuu. Hyppy. Hop. No. Sitten mä. Tänne päin. Hyvä. Sitten mä tehdään vielä sitten se lappu. Joo. Tuossa olisi kuule pali sulle nätti kissanpentukotti. Oispa mukaan. Missä? Niin, tuossa, niin. Ha. Niin, vähän itekseen tähän.